No niin, eli tervetuloa takas vaan tänne tässä näin. Seuraava episodi aloitellaan, että tossa noin naamion alle hakkaa tätä cobblestona ja mä käyn tuolla mättämässä noita spindeleitä tässä. Jos tätä jakso tarkoituksena olisi, että tehdään toi Infinite Water Source ja Sugar Cane Farmia. Mikä se yksi vielä oli? Joo, se iso sieni. Juu, mikä on kans yksi niistä challengeista. Täällä on näitä mobeja nyt. Noin. Jep. Tuolta vielä tuo. Siitä hyvin stringi. Jep. Mutta katsellaan sitten, kun on taas tuota cobblestonea tarpeeksi. No niin, eli nyt meillä on tuota cobblestonea tarpeeksi. Nyt tehdään toi Infinite Water Source. Eli otetaan tosta toi vesi pois. Ja tehdään tänne se. Venäamerikon tänne kailevia pistä. Jep, ja sitten sinne. Vielä tuon, noin, nyt on siinä, noin. Nyt kyllä. On se. Sitten viedään tästä vähän tuota vettä tuohon vanhaan cobblestoneen paikkaan, noin. Ja sitten merkataan challenge tehdyksi. No niin, eli siis nytten tässä tuota, tehdään tuota. Giant sieni. Eli iso punainen sieni. Meillä pitää olla se joku yläjuttu. Tai semmonen, sillä pitää olla niinku katto periaatteessa sienellä. Pystyisköhän se tehdä tohon alas. Tohon se pystyy pistää. Ei ota tuohon. Pitäisikö siinä kuitenkin olla jollain dirttialustalla? No, käy hakee dirtti. Sitä on siellä. Väistys. Katsotaas. Pistäis cobblestoneen. Joo. Täällä on vielä lissä. Älä sitä kaikkea tuhoa. Koska siinä on meidän ainoat ruohot. Ai joo. No niin kai sitten. No pistetään se toho. Pistäis vielä al. Hui. Noin. Joo. Ei toimi. Mitähän me tehdään nyt väärin tässä? No niin, nyt tätä Big Mushroomia. Eli jos ei tää nyt tällä tavalla toimi, niin en mä sitten tiedä, että millä me oikein, ei varmaan millä. Se on nyt 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mun täytyy kyllä myöntää, että mulla ei sitten yhtikäs mitään hajoa, mutta eiköhän se mulle kohta selvi. Kai tää nyt on tarpeeksi. Sit hakkaa kaikki noi pois tosta. Tää niinku pillari periaatteessa. Se varsi. Noin. Ja nyt toivotaan. Joo, kyllä, sinne. Nonni. No niin, nyt siinä, saa. Siinä meillä sieni. Teko vielä sitten saisi niitä sieniä. No niin, sieltä tuli punaista sientä. No niin, ja tehdään nyt vaikka saman tien toi oranssikin. Onneksi ei luovutettu. Pitkään yritettiin kyllä.
Hyvin, tästä ainakin tätä sientä saa. Jep. Mä sain 8 kappaletta, 10 kappaletta. Mulla on 9, eli... Ja nyt se toinen sieni sitten saman tien. Uhun. Ai, sulla oli se jo. Paitsi että... Noin, tulihan se. Joo. On... Pitää vaan varoa, ettei tipu alas, kun tässä... Ihulo ihan kikseissä. Jep. Ei oo kyllä huono siihen itemäänkin. Ei oo. Ja nyt voitais tehdä itse asiassa... Ja sitten mä kyllä katon nää challenget täs ensi. Joo. Sugarcane Farm voisi olla nyt ihan asiallinen. Mä käyn hakemassa vähän dirttiä tuolta. 18, se noin 36 oli. Ja... Itse asiassa se voisi tehdä... hakkaaks se noin tosta pois? Venä setki. Juu. Mitkä? Venä... Se on zombi. Päus, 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 päus. Sinne meni. Eli hakataan tästä pois. Tosta. Pistetään tohon melonia ja pumpkin. Tis. Tästä. Hakkaa nää kobolsta nyt tästä pois. No, mennään setki. Niin tuolla. Jos mä annan sun tehdä se. Kuitenkin no anna, anna hakku. Ai joo, siinähän se onkin. Mä käyn taas tekemässä jotain pöliä, eli käyn hommaamassa meille tuollaisen Ender Pearlin. Luultavasti en kyllä saa, mutta... Ja kun niin, näitähän... Ja kun niin, jos mä teen meloniformia... Noin. Noin, nyt on toinenkin achievementti tehty. Ah, sieltä tuli 2 luuta, saadaan vähän ponemiilia taas. Noin, nyt on tehty pumpkin farmia, ja sitten on tehty sugarcane farmia. Kaikki tarvittava. Haluatko sä vielä muuten kertoa, että miten täällä on erivärinen puu? Netheristä saatiin. Ai jaha. Ai niin, toi on birch tree. Kyllä. Hei, älä hakkaa niitä. Käys hakevaa cobblestonea siihen ympärille. Joo. Ettei vaan menetä yhtään taita. Ja toi platformi nyt voi varmaan olla tossa sitten tulevaisuuden varalta, jos tehdään lisää isoisia, niin... joo, toi, kyllä. Joo, mulla on cobblestone. Onks mä 3? Täällä puiden vieressä on. Mitäs varmaan... Kohta alkaa yrittämään noita hiton spidereita tappamaan, että saatais vähän tota sänkyä tehtyä. Jep. Mutta mitä ne achievementit näyttää tällä hetkellä? Joo, niin hetkinen. Melon farmi ollaan tehty. Iso sieni ja pumpkin ja sugarcane farmi ollaan myös tehty. Pumpkin ja sugarcane farmi. Noin. Siitä niin tuli... Yhtäkkiä tulikin vaan 13 noita. Mitä meiltä puuttuu nyt? Build a house. Wheat farmia. Giant mushroom. Aika tossa olikin tehty. Stone bricks. Bed. Torchit. Mistä me saadaan wheatia? Mulla ei oo mitään haju. Joo, ei oo mullakaan. Mä käyn kattomassa Netheristä. Oisko siellä ollut mitään? Ei täällä kyllä oo.
No niin, täällä on vihdoinkin tällainen spideri. Taas. Vihdoinkin on taas, kyllä. Me voitais nyt tehdä se talo. Joo. Eli taloa rakennellaan nyt. Tehdäänkö me se mistä? Puusta vai kiveestä? Puusta voidaan tehdä. Joo. No, me kerätään tässä materiaalia ja sitten tullaan takaisin. No niin, eli siis nyt jatketaan tätä ja tällä kertaa tehdään toi talo. Me voitais tehdä tää talo ja sitten pistää siitä poikki. Se oli sitten, onko se episode 3? Eikö tää ole ihan tarpeeksi iso? Joo. Ei se mikään hirveä bigi tarvi olla. Saanko mäkin, että mä voin tehdä vaikka seini? Juu. Tosta. Alku. Kiitti. Jep. Saat puolestakin. Jee. Mullakaan ei ole nyt tän enempää. Taitaa jäädä tää talon viimeistely seuraavaan episodiin. Koska multa loppu puu. Mulla on vielä vähän sen. No. Mä käyn toi yhden puun tosta vielä hakkaamassa, niin... Tuolta jäi yksi blokki nyt tuonne kulmaa jäi laittamatta, mutta toivottavasti kukka ei katso sitä. Niin. Tai ainakaan häirinny siitä. Ja jos häiriintyy, niin kyllä me sen voidaan korjata. Jep. Joo, ja ensi episodissa sitten vähän hommataan näitä resuja tähän kotiin ja... Joo. Niin, eiköhän se ollut sitten tässä. Jep. Jep, nähdään ensi episodissa.